Laita nyt tykkäys tälle videolle ja tilaa mun kanava ilmoituksilla, jos sä tykkäät katsoa Minecraft-videoita. Ja nopeasti tähän videon alkuun. Kiitos todella paljon Arotsille tästä mun uudesta pelituolista. Tää on tosiaan Arotsin Vernaccia, jonka mä sain täysin ilmatteeksi Arotsilta. Tää on todella mahtava tuoli ja todella hyvä laatuinen ja todella mukavan tuntunen ainakin mun mielestä. Oli tosiaan aikaisemmin tonne Pirahan Bite-pelituoli, joka vähän nitisi ja natisi sille. Se oli aika vaikea kuva niinku mun ääntä ja nauhoittaa videoita, koska niinku natisi siinä taustalla koko ajan. Se natinata itenä saattaa myös kuulua mun vanhoissa videoissa, jos ootte tarkkoja. Mut tosiaan todella iso kiitos Arotsille tästä mun uudesta pelituolista. Jos te olette ostamassa uusia pelituoleita niinku tuolle ylipäätänsä, niin käykää tsekkaa Arotsin nettisivut. Ja jos te olette ostamassa uutta pelituolia Arotsilta, niin käyttäkää se koodia HOGE, eli HOGE. Mun koodilla te saatte 10% alennusta teidän ostoksista. Mut nyt lähdetään suoraan itse videon pariin. No niin, eli morvaa kaikille se oikein täällä. Tervetuloa taas kerran Minecraft-videon pariin. Tänään olisi tosiaan todella spesiaali video mun kanavalla. Tää on vähän niinku modivideo, ei ihan kumikaan suoraan modivideo, vaan tää on niinku enemmänkin skriptivideo koska. Mä tuossa äsken latasin tämmösen tyypin kuin Zbling tekemään modipäkin tai datapäkin. Jos mä vaikka niinku hakkaan tästä sanotaan vaikka niinku dirtin, niin sit tulee random droppi, niinku näette tässä. Tää on niinku todella läppä ja todella hauska modi. Ja myös teidän kannattaa käydä tsekkaa lataa tää skripti, jos saatte vähän vaihtelua tähän normaaliin Minecraftiin. Eli tosiaan, tää skripti on aika helppo lataa, mutta jos kuitenkin tarvii apua tässä skriptin niinku asentamisen kanssa ja niin edespäin, laittakaa ihmeessä mulle vaikka Instagramin kautta tulevaan viestiä, niin mä voin auttaa teitä. Mutta tosiaan, laittakaa ihmeessä tykkää tällä videolla, jos tykkää näistä Minecraft-videoista. Laittakaa myös kanavan tilauksia, mitä sitten kerran, jos sitä vielä sitä on tehnyt, ja lähdetään suoraan teitä sen videon pariin. Elikkä tosiaan, jokainen blokki tosiaan antaa täysin niinku random dropin sulle. Ja tää on niinku todella läppä, että niinku osa blokista ei anna mitään sulle, osa antaa niinku kuusi puuportaita tai tämmösiä niinku aika outoa. Ja näissä on niinku kuusi puuportaita tai niinku tämmösiä. Tästä ei saa mitään. Tästä saa keltaista betonia. Tästä saa, okei, okay. Tästä saa niinku arkkuja, kun hakkaa niinku näitä kukkia. Mitä ihmettä, siis vitsi on out, mitä tässä saa, katsotaan. Vaaleanpunaista villaa, okei. Okay. Tää on kyllä todella hauska modi kautta skriptiä. Hei, mulla on todella hyvä idea tähän väliin. Haluaisitteko sä nähdä survival let's play, missä mulla on käytössä tää skripti, niinku missä jokainen blokki tai droppi on erilainen. Haluaisitteko sä nähdä let's play video tai videosarjan siitä? Laittakaa kommentti, jos tykkää tällä videolla, jos haluatte. Mitenköhän meidän olisi tarkoitus niinku saada puuta, koska puusta ei saa mitään. Jos mä hakkaan tästä puun, siitä ei saa mitään. Niinku mitä mä pitäis saada puuta? Mä en oikein tiedä. Punainen matto. Siis tää on niinku niin outoa. Mitä ihmettä. Mä en oo ikinä nähnyt tämmöstä modia. Mä oon nähnyt pari videoa tämmöisestä modista tai skriptistä, mutta mä en oo ikinä nähnyt tämmöstä niinku itse pelissä. Okei, mitä saa jos tappaa possun? Saaks sit jotain niinku, saaks sit lihaa, saaks sit jotain niinku timanttia tai jotain, mitä sit saa? Vaalean harmaan bannerin tai viirin, mitä ihmettä. Tää on niinku niin outo modi oikeesti. Okei, mitä sokeriruoossa saa? Trooppisia kaloja. Tää on niin outo modi oikeesti. Mitä saa jos tappaa lehmän? Saakohan siitä mitään? Violettia terrakottaa. Mitä ihmettä. Tää on niinku niin hämmentävää. Ja okei. Okay. No kai siinä on jotain järkeä. Tästä niinku kun tuhoo tommosia tai kaivaa tommosia niinku savea, niin siitä saa kurpitsaa tai jack o' lantern, eli kurpitsan lyhdyn. Okei. Okay. Ei siinä sitten mitään. Ja näistä vesikasveista saa niinku violettia tai purppuraa villaa, okei. Okay. Käy ihan järkeensä varmaan, okei. Okay. Ja mitäs tästä dirtistä saa? Ei mitään, okei. Okay. Osasta näistä oikeasti tosiaan saa mitään. Mitä ihmettä? Näistä saa niinku akaasia kylttejä. Mitäs tästä saa? Ei varmaan mitään. Okei, okay, tästä saa mitään. Tästä, mitä tästä saa? Mitä mä saan? Onks toi? Okei, okay, se on noita portaita taas. Tästä saa lumi. Okei, okay, ihan järkevää. Noissa saa niinku lumipalloja. Joo. Kuulostaa ihan järkevältä, ihan normaali. Ja, tässä on mitä ihmettä, ihan normaali peli vaan niinku niinku sinisistä kukista tää lumipallo, niinku mitä ihmettä. Mä lupaan teille sen, että tämän modin kaa, tai tämän skriptin kaa, jos yrittäis pelaa survivalle, niin sit tulisi kyllä jotain todella jännittävää ja todella outoa. Tässä on harmaita viirejä. Entäs keltaisista kukista, niitä ei saa mitään. Mitäs näistä punaisista saa? Okei, näissä on näitä mattoja. Okei, mitäs näistä saa? Mikä tää on? Purppuraa lasitettu terrakotta. Okei. Okay. Siis tää on kyllä niinku niin hämmentävää niinku. Tästä huomaa niinku heti kun saa väärän blokin käteen, niin on sillä, että mitä ihmettä niinku mistä mun pitäisi saada niinku puuta, mistä mun pitäisi saada niinku kiveä ja semmoista. Game mode creative tosta. Pistetään tästä tota meille. Otetaan tosta timantti hakkuu, pistetään takas tota game mode survival. Noin. Koitetaan käydä hakkaamassa vähän kiveä. Mitä tapahtuu jos saadaan kiveä? Mitenköhän tapahtuu jos hakkaa kiveä? Katsotaan nopeasti tästä. Okei, kivi droppaa siis sulle tota kaltereita, niinku rautakaltereita. Okei, aika outoa. Mitä?
Ja tää niinku, onks tää graniitti? Graniitti droppaa niinku shulkerin kuoria. Mitä ihmettä? Vitsi, tää on random modi oikeesti. Mitäköhän saa tästä, onks tää dioritti vai andesitti? Tässä ei saa mitään, okay. Ei siinä sit mitään. Käydään tsekkaa kaikki mahdolliset niinku tommoset erilaiset blokit, et mitä niistä niinku saa? Mitä saa hiilestä? Okei, hiilestä saa mitään. Osas näistä blokeista ei saa mitään, mä en tiedä miksi, onks niinku joku bugi, teiks mä jotain väärin vai mikä siinä on, mut kumminkin. Tässä on niinku kaltereita, mitä ihmettä oikeesti? Mitä gravelista saa? Saaks gravelista mitään? Okei, gravelista saa siis tosiaan vesimelonisiivuja. Tähän on niinku niin outo modi oikeesti. Mä suosittelen kaikille teille, että käytä tsekkaa tää modi ja lataa tää modi itselleen. Gravelista saa siis vesimeloneita. Noista saa punaisia mattoja. Mitä hiekasta saa? Hiekasta ei saa mitään, ok. Mitä saa jos tämmösen hakkaa? Mitä ihmettä, papereita ja kaikkea. Entäs tästä? Ei, mitä siitä sai? Akasian napin. Entäs tästä? Mitä ihmettä? Siis... Ja tästä saa sit niinkun... Ei mitään. Entäs kaltereista? Kaltereista saa... Redstone toistimia. Mitä ihmettä? Mitäs tästä saa? Ei mitään taaskaan. Mitä arkusta saa? Saakohan arkusta jotain? Arkusta saa vihreätä betonijauhetta. Siitä ei saa taas mitään. Entäs tästä kuusi portaista? Saakohan tästä mitään? Tulitela. Mikä tämä on? Onko tää joku kukka? Siitä saa prismariinimuurin. Tää vaihtuu koko ajan. Vitsi, tää on niinku hauska. Mä vasta nyt tajusin, että joka kerta kun saa uuden dropin tai uuden blokin, niin se vaihtuu joka kerta. Tää on ihan sikasiistii. Kattokaa tätä. Ja nyt se meni pois taas. Oh my god. Mitäs sä jos laittaa kyltin maahan? Keltaista betonia. Entä mitä sä jos laittaa keltaisen betonin maahan? Kiviportaita. Oh my god. Tää on niin outoa oikeesti. Sininen terrakotta. No raakaa lohta ei pysty itse asiassa rikkomaan mitenkään. Se on vähän huonompi juttu. Redstone toistimia. Mitä mä niinku niillä teen? En mitään. Entä mitä saa jos pistää maahan kukkaruukun? Okei, siitä saa niinku kivitiililaattoja. Okei, ihan järkevää. I guess. Maybe. Okei, mitä saa jos... Otetaan tos vähän dioriittia. Dioriitista saa oranssia lasitettua terrakottaa. Ja siitä saa taas sen sijaan tyhjän karta ja paperisiivoja. Mitä ihmettä? Juu. Tää on kyllä niin outo oikeesti. Tää on niinku niin hämmentävää. Okei, mitäköhän saa jos tommosia sieniä alkaa hakkaamaan? Tai niinku kaivamaan. Saakohan niistä mitään ihmeellistä? Saakohan tästä mitään ihmeellistä? Siitä saa mitään. Siitä saa varmaan taas. Okei, noita. Mitäköhän sienistä saa? Sienistä saa redstone-lampuja. Mitä ihmettä? Ja redstone-lampusta saa taas sen sijaan tumman prismariinilaatan. Okei. Pistetään tosta game mode creative ja pistetään tosta meille yksi kirves tosta nopeasti noin. Sitten taas takaisin survivaliin. Pistetään kans päivä tästä takaisin, ettei jouduta olla ihan tuo pimeässä, koska sitten että kumminkaan kukaan näe mitään. Lampaat droppaa end kivitiiliportaita. Ja kivitiiliportaista saa sen sijaan furnasen. Furnasesta saa akasia painelaatan. Tää on niinku, tää vaan jatkuu ja jatkuu. Mä mennään niinku jotain niinku rabbit holea vaan kokea syvemmälle ja syvemmälle. Mitä ihmettä. Hei, käykää ihmeessä laittaa tää modi myös itselleni ja käykää tsekkaa tää niinku minkälainen tää on, koska tää on oikeesti sikahyvä modi. Tää on yksi parhaimmista modeista ja skripteistä, mitä mä oon ikinä nähnyt tässä pelissä. Tää niinku, tää oikeesti tekee tässä pelissä todella uniikia, niinku todella niinku tämmösen erilaisen, mitä tää normaalisti on. Okei, mitäköhän saa näiltä mustekaloilta, mitä nää onkaan? Kalmari Jalmarilta. Mitäs tämmöset droppaa? Mitä se droppas? Netertiililaatan, mitä ihmettä. Ja se droppas taas tumman painelaatan. Tumma painelaata droppas höyhenen, okei. Tää on kyllä niin random oikeesti. Timanttikuuteosta saa ensauvan. Ja timanttimalmista tai oresta saa... Ei mitään. Mitä ihmettä.
Mutta hei tosiaan, tää video alkaa nyt olemaan tässä. Laittakaa ihmeessä tykkäys tällä videolla ja kommentoikaa alas, mitä mieltä olette tästä modista tai skriptistä. Ja kommentoikaa tuohon alas, haluaisitteko nähdä jonkinlaisen Let's Play-videosarjan tai videopelisarjan tästä modista tai skriptistä. Laittakaa ihmeessä kommentti alas. Ja muistakaa hei tilata ihmeessä kanavan ilmoitusten kerran, jos et vielä sitä oot tehnyt. Mutta tosiaan seuraava video, jos on aika puolesta, morjes!